Tervehdys kaikille. Viimeksi saatiin tonne auton päähän tehtyä nämä hitsaushommat. Jäi siitä aikaisemmasta videosta, kun lupasin näyttää tätä toista puolta. Niin tää on nyt samassa vaiheessa, eli tää on hitsattu tiiviiksi. Ja tämän päivän aiheena on seuraavanlainen homma, eli tehdään ne sisälokarit. Ajatuksena käyttää tätä leikattua palaa ja tuodaan toi kaari vähän niin kuin tänne ulospäin. Ja saadaan se istumaan sitten tänne korisarjan. Täällä on tämmönen pieni pokkaus. Saadaan tuo kaari istuun tonne sitten netisti ja tiiviisti ennen kaikkea. Eli lähdetään siitä liikkeelle, että muotoillaan tämä yläosa sillä, että saadaan tuo lumpsahtaan paikalleen. Lähdetään tästä liikkeelle, että leikellään pikkasen materiaalia tosta kaarenpalasta pois. Ja sitten kun tuntuu sopivalta, niin katsotaan, jos saadaan loput taiteltua sitten. Saadaan istuun se tosiaan kunnolla. Palattiin taas tähän apuviiltohommaan. Eli ajatuksena mä käännän näitä tän tuplapellin tosta juuresta vähän ylöspäin. Ja se taitaa aika hyvin istua justiin tonne monttuun. Eli tästä nyt saa vähän paremmin ehkä siitä ajatuksesta kiinni. Eli nyt kun tuolta saadaan kaari tasalle, täällä on vielä pikkusen rakoa, eli vähän täytyy saada lisää tilaa tänne taustapuolelle. Mutta tosta on sitten hyvä vetää uusi pelti vähän korkeammalta, niin saadaan tää rako umpeen sitten ton korisarjan välistä. Eli täältä nyt pikkasen jatkoin taittelua, kääntelyä. Eli nyt se istuu tuolla muovin kanssa samassa linjassa. Niin tosta päästään nyt tekemään sitten peltisuidolla se jatko tähän päälle. Näin, eli ihan tosta pokkauspiheellä vaan kääntelin noita peltejä tossa aikani. Nyt ne istuu tonne muovin muotoihin. Täällä on ihan pieniä rakoja. Mutta hitsaillaan seuraavaksi noi leikkuut tosta umpeen. Tehdään tää osa irrallaan, niin ei tarvi sitten tuolla auton kaaren sisässä niin paljon rälläköjä. Se on vähän inhottavaa hommaa. Joo, eli pienillä täpeillä on nytten kiinni. Mä sen äsken koeistutin vielä tonne kaareen. Vielä istuu ainakin hyvin. Koitetaan, ettei lähde vetelee ja kääntyy mutkalle tuo kaari, niin saadaan vielä hitsattua sitten loppuun ja paikalleen. Kävin täältä nyt vielä hiomassa nämä hitsisaumat sisäpuolelta. Ei jätetä ylimääräisiä kohoumia tohon, mitkä saattais renkaaseen napata. Täältä naputtelin vasaralla tuossa irtaallaan ton raon umpeen. Se on nyt tuolta niin korisarjassa kiinni joka puolelta kuin on mahdollista. Eli maksimoidaan sieltäkin se tila sitten uudelle renkaalle. Seuraavaksi oikeastaan pistetään toi korisarjan pala paikalleen ja tehdään pahvisapluuna sitten siitä palasta, mikä jää tähän välille. Sen jälkeen ruvetaan peltihommiin. Eli ehkä viimeistään tässä vaiheessa kaikki saa nyt tästä ajatuksesta kiinni. Eli täällä on se äsken tehty pala, näkyy oikealla. Ja tuolla on tuo auton kaari,
niin tohon väliin tehdään vaan pelti. Tehdään se täältä niin kuin oikean reunan yläreunasta tänne vasempaan. Katsotaan vähän miten se saadaan järkevästi. Mutta silloin tästä kotelosta tulee niin kuin tiivis. Ei oo sitten hiekkaa ja kuraa täynnä ihan joka ajon jälkeen. Tein pahvisapluunan tänne. Tehdään seuraavaksi siihen pelti. Sen ei oikeastaan tarvitse tulla syvemmällä ollakaan, koska tämähän nyt on se seuraava rajoittava pinta, mikä ottaa sitten renkaaseen. Ja täällä vastaavasti, täällä on rajoittavaa pintaa, joka ottaa sitten renkaaseen, jos se ottaakseen. Eli toi syvyys ihan ok nyt tähän uudelle pellille, mikä tehdään. Ruvetaan seuraavaksi leikkaan peltiä muotoa. Mallailin tänne peltiä nyt paikalleen. Luulen, että se on ihan ok. Lähdetään täältä pistehitseillä lyömään sitä kiinni. Mennään sieltä eteenpäin. Tänne nurkkaan täytyy tehdä sitten omana palana. Ei ollut tietenkään noin leveätä peltiä tai pitkää peltiä, että olisi saanut yhdestä palasta. Tästä kulmasta en välitä tällä hetkellä. Siihen tulee se takapuskuri. Niin luulen, että tehdään puskuriin sitten tämmönen vastaava pala, että saadaan sitten tuokin kolo umpeen. Mutta hitsaillaan tää nyt seuraavaksi kiinni. Se on nyt parista kohtaa kiinni. Otetaan seuraavaksi tää levikemuovi pois. Toivotaan, että se ei retkaha. Jos se olisi nyt riittävillä hepeillä kiinni tuolla auton korissa ja täällä ulkokaarissa. Katsotaan kuinka siinä käy. Nyt ei kannata liikaa vielä säikähtää tätä ulkonäköä. Eli voidaan kanssa leikata tää ylimääräinen osuus tuosta pois. Mä seuraavaksi hitsailen vähän useammasta kohtaa kiinni ja hitsaillaan täältä nurjalta puolelta nimenomaan. Eli ei sitten jää tänne sisäpuolelle noita saumoja niin paljon. Toivotaan, että se ei siitä lähde nyt retkahtaa. Aika tukevalta tuntuu. Mutta tää oli nyt se ajatus, mitä tässä haettiin. Mä leikkaan nyt tässä vaiheessa tän yläpuolen pois. Mä pääsen sitten yläkautta hitsailemaan tätä ulkoreunaakin. Tää on jo todella napakka, tässä ei elä enää yhtään. Sitten vaan varotaan, ettei lähde veteleen toi pelti mitenkään. Eli hitsaillaan pieniä pätkiä sieltä täältä, annetaan jäähtyä välissä. Ja hyvä nosto tuli siellä aikaisemman videon kommenteissa ja myös tuolla Facebookin puolella, kun jaoin linkkiä sinnekin. Eli suojaillaan nämä lasit tästä nyt ympäriltä vähän paremmin ennen kuin sattuu suurempaa vahinkoa. Jotenkin tuntuu, että aina sattuu ja tapahtuu jotakin. Arvatkaas, kuka leikkasi vähän liian syvälle. No, ei se mitään. Tää kohta nyt ei varsinaisesti haittaa. Mä luulen, että tuo saadaan kyllä täytettyä. Taikka sitten painettua vähän tosta ylempää peltiä ruttuun. Ja se ei vaikuta tälläkään puolen käytännössä mihinkään. Eli kuten aikaisemmin oli puhetta, niin se rengas ottaa kyllä muualle kiinni, jos se on ottaakseen. Ja ajokorkeushan tästä nyt ei ole tulossa semmonen, että joutaa vetää poikittain hidasteisiin. Eli ilma-alustasta saadaan vähän apua siihen. Ei olla toki kyllä jättämässä ihan vakiokorkeuteenkaan.
Mutta hitsaillaan seuraavaksi tuo kaari loppuun. Nyt on kaari tänne hitsattu paikalleen. Tuli kyllä todella tukeva. Ei lähde siitä yhtään mihinkään. Nyt kun tuo tuossa jäähtyy, niin tehdään sillä välin tähän se pala. Eli ei tarvi sovittaa nyt tässä vaiheessa levikettä paikalleen. Eli tehdään täältä vaan, leikataan ehkä tuosta pieni pala pois ja tehdään tästä sitten tämmönen vähän erimallinen pala. Eli se jää sitten kanssa tonne kaaren sisään. Vähän nyt jännittää kyllä itse, että istuukohan tuo levike vielä paikalleen, mutta sehän selviää, kun kohta kokeillaan. Tää pahvi on kyllä meikäläisen paras ystävä näissä hommissa. Jotenkin käy järkeen tehdä ensin pahvista ja sitten pellistä. Jos ei se pahvista onnistu, niin ei se silloin voi onnistua pellistäkään. Nyt on pelti leikattu, seuraavaksi vähän kaitellaan. Nyt on hitsattu kiinni tuo viimeinenkin pala. Se istui sinne ihan hyvin paikalleen. Katsotaan, mä tuossa vähän mietin, että voi olla, että meidän täytyy tehdä tästä kanssa sitten joku kannake vielä tuohon korisarjaan. Katsotaan, kuin tukeva siitä tulee. Seuraava vaihe tässä nyt on oikeastaan pikkasen pyöräyttää lamellilla kanssa näitä saumoja, niin ei sitten jää ainakaan mikään painattaan tonne muoviin. Muuten tää rupeaa olemaan oikeastaan tässä. Vetään sitten toki maalit ja muut aiheeseen kuuluvat suojaukset tuohonkin. Aika rajun näköinenhän tuosta tulee, kun tällainen katsoo aihetta. Pakko myöntää, nyt kyllä vähän jännittää. Hienostihan se sinne istui. Katsotaan. Elikkä täältä on nyt se pokkaus täällä korisarjan pokkauksessa. Se on sieltä koko matkalta erittäin hyvin tuolla pohjassa. Ei näy rakoja. Se on iso plussa. Täältä on pikkasen vajaa toi pelti. Katsotaan, mulla oli vähän ajatuksena tässä, että tosiaan jos tehdään tähän vielä niin kuin lisäkannake. Mutta katsotaan nyt tarviiko se sitä. Yksi vaihtoehto on tehdä tähän vielä suora pelti ja laittaa sitten täältä kiinni. Mietitään ja ajatellaan. Se oli nopea miettimistauko. Kyllä mä siihen pokkasin pienen pelli. Se tulee nyt johonkin näille kohdille. Eli tässä on nyt mahdollisuus saada vielä sitten pulttikiinnitystä tänne, jos on tarves. Se olisi nyt oikeastaan maalia vaille valmiina. Toki täällä on vielä tää takanurkka sitten myöhempään vaiheeseen, kun on puskuri paikallaan. Siirrytään seuraavaksi touhuaan tuota etukaarta. Täältä vielä videon loppuun takakaari toiselta puolen, eli tein tänne samanlaisen sisälokaasuoja. Se on kanssa kauttaaltaan hitsattu. On taas videon loppuun sanottava, että kiitos kun katsoit. Jatketaan ensi kerralla noista etukaarista. Eiköhän tässä takakaarien touhuumisessakin on jo sen verran tuota asiaa, että palataan seuraavaan kertaan. Se on moi!